Joo. Me haluttiin tietää, millainen on täydellinen Eurovis-kappale. Sitten me tehtiin se. Se on tässä näin. Miten me se tehtiin? Kysymyksiä kysymyksien perään. Tässä on kaava, mitä tehdään täydellinen Euroviisu. Suomi. Kirkkaiden vesien, monimutkaisten matkapuhelin liittymäsopimusten ja epäonnistuneiden euroviisujen maa. Sibelius sävelsi Suomen kansallismaisemalle melodiaan 1900-luvun alussa. Jean ammensi inspiraatiota taiteeseensa Suomen jylhästä luonnosta. Sibelius loi pohjan nykysäveltäjille ja hänen kansallisromanttinen kosketuksensa kuuluu vahvasti myös modernissa, massoja villinneessä populaarimusiikissa. Minä olen viikinki, rautavuori, viikinki. Jos olisin nuorempi, niin varmaan vieläkin. Mä noihin sanoihisi täysin luottaisin. Tanssi tyttö Barbara. Suomalaiset osaavat tehdä musiikkia suomalaisille, mutta ymmärtääkö Eurooppa tätä melodista alakuloa? Onko meidät siunattu älykkyyden alahaaralla, jonka vuoksi pystymme kommunikoimaan musiikilla täysin toisella tasolla kuin eurooppalaiset ystäväkansamme? Ti on kahdella sormella, tää on koko kemmenelle. Nyt yritetään monta kertaa sanomme titaati. Joo, lapset valmiina ja nyt. Herätetään kysymys. Olemmeko me musiikin valittu kansa? Vuonna 1956 Eurooppa kehitti keinon mitata musiikillista nerokkuutta. Kyseisenä vuonna euroviisut järjestettiin ensimmäistä kertaa Sveitsissä. Siitä asti meillä on ollut mahdollisuus todistaa kykymme ylivertaisena kansana melodian maailmassa. Jostain syystä euroviisujen historia kuitenkin kertoo karua kieltä. Suomi on ihan viimeisten maiden joukossa. Et se huonompia maita on vaan Turkki ja Belgia ja Itävalta. Näistä isoista maista niin Suomi on kyllä ihan pohjakastia ollut aina. Suomi on ollut 8 kertaa viimeinen. Keskiarvollisesti niin Suomen sija on ollut semmoinen 13,5 ja pisteitä herunnut joku 47 kappaletta suurin piirtein per vuosi. Mutta niitä tilastoja ihan parantaa sitten se, kun aikaisempina vuosina 60-luvulla ja 70-luvulla on niin vähän maita mukana. Niin silloin jos Suomi oli 13, niin se oli viimeinen. Voidaanko siis todeta, että Sibeliuksen rakentamalla musiikillisella identiteetillä on ollut pieniä ongelmia sulautua Euroopan kuumiin rytmeihin? Als wir jüngst verschüttgegangen waren, sind wir in den grünen Aujas rumgefahren. Maurerleute, Zimmerleute und ein Vagabund. Alle mussten fahren in den grünen Aujas rund. Et jos normaalisti menestyy, niin sehän on semmoista sijaa 10 puolin ja toisin, mutta kyllä Suomi on aina jäänyt sen niin kuin alapuolelle, että huonommin aina kuin kaikki muut. Mikä näissä Suomen edustajakappaleissa muka oli vikana? Huilu ja huilu mies.
Totta. Näissä kappaleissa ei ollut mitään vikaa. Onko huonon kilpailumenestyksen takana ollut kateus sinivalkoisia säveliämme kohtaan? Näillä kappaleilla olisi voiton pitänyt irrota monta kertaa. Koskaan sano en vielä. No mä sanoisin, että ne on ollut ihan hyviä kappaleita, mutta ehkä ajoitus on ollut monen kohdalla väärä, että on ollut niinku väärän tyyppinen kappale vääränä vuonna, että on ollut esimerkiksi vuonna 2002, kun Laura edusti Addicted to Youlle, niin siinä vuonna oli monta samantyyppistä kappaletta kuin Lauran biisi. Ja sitten me niinku hajosi ne pisteet ja äänet niinku eri kappaleiden kesken, ja niistä ei sitten riittänyt Suomelle tarpeeksi. Jos Euroviisujen voitto on se mittari, jolla mitataan kansan musikaalisuus, niin mitä se kertoo meistä? Nyt kuulemme pätkiä kappaleista, jotka ovat voittaneet Euroviisut. Samalla voi kuvitella, miten ne koskettavat suomalaista sielunmaisemaa. Tämä on siis todistetusti toimivaa eurooppalaisiin uppoavaa musiikkia. Voi olla, että tarvitsemme apua, jos haluamme yhä nousta Euroopan kansojen kapellimestariksi. Saadaksemme kaikkein arvokkainta tietoa, jouduimme lähtemään pois Suomesta. Teimme retken Venäjälle, Liettuaan, Ruotsiin, Andorraan ja Georgiaan. Löysimme paikalliset asiantuntijat, joilta kysyimme eväitä täydellisen Euroviisun säveltämiseen. Näillä ihmisillä ei ole mitään tekemistä Suomen kanssa. Heitä ei ole myrkytetty epäonnistumaan. He tietävät, mitä meidän tulee tehdä. The most suitable song for Eurovision Song Contest is energetic dancing song. Personally, I prefer if it has a touch of club or dance to it. It have to be a catchy song. It's fire. But it has to have a key change. It have to be more like a party for everyone to get involved and get together, but at least this kind of brotherhood, it's okay. You must show the country where are you from, I think, because it's Eurovision Song Contest. I like when you can actually hear where the song comes from. It's a song who is different, and who is very easy and understandly for TV audience. And a very good ending, you know, like with where you can add choreography, you know, like something like that. I like rock and roll style or traditional, like guitars, drum, bass. So for me, it's okay, like this. When you hear some lullabies or some medleys, it might be very interesting to listen, but it's not that fun. But this is a show, and show must be entertaining. Then could be love, then could be happy, then could be party, something like this, you know. It should start with an intro without words, so you can actually start dancing before the song starts, or before the singing starts. You are waiting. Begin. Show me your voice. I want to hear you. Something that makes your head, yep, what's this, you know? Something like that. Some rhythmic sequence going into dancing.
and it makes you and higher, and you are ready. There are 40 songs, more than 40 songs, and you're listening one song, another song, another song, and you're in the song 15, you're like, but then one song makes you, what's this? So the beginning is very important, have to be something attractive. Of course, it should be easy to perceive, easy to repeat from the first time. So once you hear it, it's like you will keep on singing it all the time. The chorus should be something that at least you could sing, or if you don't know the language, you could try to sing, inventing some words, but something easy. And then you should go down in tempo at the bridge and then explode in the key change. Between the chorus and the ending should be some point of the song where it comes down and then comes up again, because otherwise the song will be too linear. When it's together, ending of lyrics, ending of story, and ending of music, it's perfect. And you are waiting, please, and another time, please, sing another time. And the end should be something like very marked, you know, like, for example, typical 1, 2, 1, 2, 3, 4, pam, and it's like, wow, it's only 3 minutes. It's all 3 minutes left. I want more song, but no more song. We don't like fade outs in this competition. It has to be like that. It must end with voice. Something like, I don't know, I don't have a very good voice, but something. Kansainvälisen Euroviisudelegaation ohjeiden perusteella piirsimme kaavan täydellisestä Euroviisusta. Tämän avulla suomalaisillakin on mahdollisuus säveltää täydellistä Euroviisumusiikkia. Olemme saaneet merkin. Nyt me voitamme. Täällä pelkää kaavalla me ei vielä loppujen lopuksi tehdä yhtään mitään. Tästä puuttuu kappale. Meillä on kyllä rakenne, mutta meillä ei ole sitä kappaletta. Me ollaan Yle Musiikkistudiolla ja täällä on tarvittavia laitteita. On kitaraa, rumpua, koskettimia, ihan mitä me halutaan. Nyt paikalle saapuu Suomen parhaat, itse asiassa Suomen täydellisimmät muusikot. Edu Kettunen. Antti Lehtinen. Eeva Koivusalo, Mikko Kuustonen, Joel Melasniemi, Lennikalle Taipale. Kiitos, koko paska lähtisi niinku lyömäsoittimilla, niin kuin se sanoi se jäbä. Eli se esimerkiksi tulisi niinku bändi vastaan. Sitten voisi laittaa padolla. Sitten joku Joelilta tulisi sellainen edeltä, niinku. Lähtisi joku tähän tyhmöön, sit lähtisi happy, joy, joy. Mun nimi on Lennikalle Taipale, eli Lenni tai Leka. Meillä soi aina pienonpimputus himassa, niin sitä kautta aloin sitten itse kanssa soittamaan perässä. Ja on 3-vuotiaasta asti aloitin pianotunnit ja sen jälkeen pimputellut enemmän tai vähemmän valkoisia ja välillä näitä mustia myös. Mimmonen se komppi olisi sitten, olisi niin kuin diskohenkeä? Joo, plus tuntuu, että se olisi diskohenkeä. Mä olen Antti Lehtinen ja mä oon 33-vuotias helsinkiläis rumpali. Mä sain 4-vuotiaana rumpukapulat ja 6-vuotiaana rummut. Mulla ei ole mitään harrastuksia, koska harrastukseni on muuttunut työksi. Tai sitten jos haluaa olla jotakin kikkava, niin sit voi mennä D-mollista ton. Minun nimeni on Joel Melasniemi. Minä olen syntynyt Helsingin Oulunkylässä ja käynyt Oulunkylän Popjats-opiston. Ja lopettanut sen kesken, kun musiikkiopinnot rupes ärsyttämään. Ei, mä voisin elää mun elämääni ilman sitä kokemusta. Hei, yksi juttu, sori. Pakko hidastaa tätä prosessia. Mutta eikö se olisi siistiä, että se A-osa, tai siis aletaan oikein limailemaan, niin että se A-osa olisi mennyt. Lennikalle on supervikkelä. Se vetää ihan silmittömän hyvin. Musta tuntuu, että minä ja se oltiin niin kuin eniten samalla sellaisella
limaisuuden ja juustoisuuden tietyllä tasolla. Se löytyy aika vaivatta. Tässä on varmasti se ongelma, että tämä on oikeasti ihan täyttä kuraa. No, joo, mutta täällä mennään. Ei tämä ole kuraa, tämä on totuus. Mutta se paitsi kun täällä tulee, katsot kura myy, tyypit. Vielä, jos tapahtuu jotain muuta. Siitä tulee niin kuin heti astetta hyvempää kuraa. Sä puhut jostain uudesta elementistä. Niin, selkeästi. Täällä ei lue tässä. Ja Jonvukan nyt on siis tehnyt musiikkia kauhean monta vuotta ja se on yhtä tuskaa koko ajan. Alusta. Mutta kohta meidän pitää olla jo. Joo, mutta alusta. Eikö siinä perinsi alusta? Hirveitä tuskaa työskennellä sen kanssa. Mä käyn hakemaan kahvia, hoitakaa meidät kertsistä. Näin on. Mutta älkää käyttäkö siihen hirveästi aikaa. No niin, moi moi. Eli ilman jomppu, niin taisi ihan huippu. Kombo. Täydellinen kappale vaatii täydelliset sanat. Joten me tehdään sellaiset. Meillä on hyvät sanottajat. Ja nyt me hommataan siihen ohjeet. Miten tehdä täydellinen Eurovisu-kappale? Lyrics are not important. Not really. I mean, we have winners from Spain from 69, which is, the whole refrain is la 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 la. And that worked. It won. You can actually, I mean, Norway won in 95. 16 words in the beginning and then nothing. They did not sing for 2 minutes and 40 seconds. And it won. So lyrics, nah, not important. Lyrics are about love. For me, also, a song which at least half half lyrics in the own country's language. For me, it's very important because it's part of the festival. You can sing about water, about wood, about dog. But now time, everybody is writing about and singing about love and about life. No, not death. This is a party. Lyrics is one part. The second part is music. The third part is a emotion on the stage. And all together is a song performance. Mut kyllähän mua loukkaa se, että siis tää ruotsalainen hevo, että siellä aloittaa niin kuin kommentoinnin siitä, että texts not really important. Niin kyllä se on niin svedupelle hommaa just, että kyllä mä oon jurppia aika lailla, että kun mä ajattelen, miten paljon niin kuin koko Abban tuotantokin on perustunut teksteihin. Esimerkiksi tämä Waterloo. Onko delegaatio-ohjeet teille nyt selvä? Ei. No tässä on tää kuitenkin tämä paperi ja sen mukaan sanat. Okei. Okay. Tää kertsistä vaan liikkeelle. Lähetään siitä. We're gonna fly away. We're gonna sail away. Ehkä sail, koska vesi pitäisi saada. Sanoit, että water on niinku toimiva. Niin, sit se on sail. We gonna tai we have to sail away. We have to sail away. We're gonna, se on, we're gonna, se on positiivisen. Niin on. We have to, niin silloin menee karkuun jotain. Niin on, ja tää piti olla positiivinen. Tää piti olla positiivinen. Se on aivan oikeassa. Okei. Mä oon Kettusen Edu, syntynyt Helsingin kätilöopistolla vuonna 61 ja nykyisin asun Kemiössä ja teen ammatikseni tekstejä ja biisejä. Ja Lavin ei rimaa mikään muu kuin Davia Above. Ja Shove, mutta se ei taas käyttää. Mä oon Mikko Kuustanen, mä oon nykyisin lauluntekijä, entinen myymäläetsivä ja nuorisonohjaaja. Mä olen asunut lapsuuteni Kaivoskylällä Sydän-Savossa, josta mä ammennan edelleenkin niin kuin suurimman osan tarinoistani, sekä liittyen luokkayhteiskuntaan että luonnon kauneuteen. We have to leave today. Se on taas se have to. Niin, okei. Okay. We're gonna, we're leave. Gonna leave. Se on hyvä. Toisto. Toisto on aina kotiin. Kyllä mä kuulen vahvaa radiosoittoa tässä hommassa. Kuulet sä? No, mä en oikeastaan kuuntele musaa. Mä teen sitä ja that's it. Et vapaa-aikana mä en paljonkaan kuuntele musiikkia. Doves above. The dove of love above. The dove. Se on siinä. Toi jää mieleen. Se on muuten. Kettusen ja Kaartamon kanssa olemme tehneet myöskin yhden albumin, että siinä mielessä yhteistyöherra Kettusen kanssa tuntuu luontevalta. Eikö Suomessa on myynnissä semmoinen joku shampoo kuin Dove? Oh. Niin se menee ihan suomen kielen sanasta. Menee. Dove. No Love Dove. On kyllä niinku biisin nimenäkin ihan mahdollinen. That we're gonna leave today and follow the dove of love above the dove. Se kuulostaa oikeasti vedettynä erittäin hienolta. Varsinainen romantikko hän ei ole, mutta kova huokailemaan.
Vakavasti, niin siis mitkä suomen kielen sanat? Sauna on aina vahvoilla kyllä. Olet hiukkaa paha istuttaa tähän yhtälöön. Siis se olisi hyvä oikeasti olla joku yksitavuinen sana. Ja? No aivan totta. Yö, kuu, puu. Ajattelet, että se pitää olla tuossa lopussa? En mä tiedä, mutta siis ylipäätään tuonne sekaan. Mut mä luulen, että se ei voi olla liian monimutkainen kyllä se alku, eka A-osa. Sitä voi tulla noin tommoset Motown-lainat siellä tokassa. Toisaalta jos mä jätän neljännäisten molikautta, niin silloin se luonnollisesti päätyy takaisin C-hen. Niin pitäisikö sen ekan kerroksen olla toi ja sitten tokan kerroksen pitää olla se perinteisempi, jolla me päästään helpommin viidenteen asteeseen. Neljäs aste on kvartin päästä, mutta kun et kukaan tiedä mikä kvartti on, se seuraava sointu. Viides aste on ikään kuin se, mistä se purkautuu ensimmäiseen asteeseen. Eli viides aste on se sisäänhengitys ennen sitä perusäänen uloshengitystä. Toiset asteet pitää kuulostaa siltä, että niihin noustaan, eikä sille, että niitä lasketaan. Totta. Tässä on nyt se ikävä olla tylsä aikuinen, mutta kun meillä on noi ekat lainit on nyt pitkät, niin kyllä sen pitää. Mitkä lainit? Ei, mutta siis tosiaan tapahtuu siis kertosäkeen alkuun. Kaikki menee soittimien ääreen ja tunkee siihen pääkallopaikalle, että ei kun näin. Että se on se tavallaan se yhteissäveltämisen niin kuin paras anti. Kaikki nyt Eevaa lukun ottamatta ehkä aika kova äänisiä, niin kyllähän se menee vähän helposti sellaiseksi niin kuin päällekkäin huuteluksi. Ihmiset... Niin. Ei me vielä tiedetä. Niin ei me tiedetä meneekö sen. Sen takia se loppu pitää olla nopea. Niin. Mutta sä mietit koko ajan, ei ihmiset seuraa sitä bassonlaskua sinänsä. Ai no sitten! Kun muusikot pistetään yhteen, niin helposti voi tulla aikamoista sillisalaattia, mutta ehkä joku dikkaa sillisalaatista. Mitä jos mä alternaateen vaihtoehto säkin, jos olisikin niinku... mennettynä Amerikka-suuntaan, koska sehän silloin tulee bailut heti niin, käyntiin. Niin. Sitten kun mä pyydettiin säveltämään täydellinen Euroviisi, mä ajattelin ensinnäkin, että Yleisradio on tullut hulluksi. Ei kun, tiedättekö mitä se muuten kansiinkin tehdään? Se kansi oikeasti tehdään vaan silleen sitten. Anteeksi, no niin, menkää eikä. Se kansi tehdään näin vaan. Yhteistyö sujui hälyttömän hyvin ja se alkoi jotenkin siinä päivän mittaan rullaa paremmin ja paremmin, kun kaikki antoi sosiaalisessa verkostossa oman paikkansa sekä tilaa toisille. Mä voisin kuvitella, että sen itse asiassa pitää mennä lähteä mollista sen kertsin, koska muuten sitten tulee niin sellaista niin kuin, vähän yli niin kuin, happy discoa. Siis on... Mitäs vika yli? Mikä vika siinä? Hei, miten se D-duuri? Hyvä Eeva. Hei, me tarvitaan nyt siis jotain sanoja. Mut entä jos me pannaan se sinne C-osaan? Mutta se briefi oli, että kertosäkeessä. Ai se oli tää juttu, okei. Se olisi istunut siihen puhelauluun. And then you say hei. Joo. Me päädyttiin semmoiseen sanaan kuin hei. Kirjoitatko sä muuten nyt se suomeksi? Joo, nimenomaan. Se kirjoitetaan siis ihan H-E-I. Ja kun se on, sille, siinä on niin kuin se, että kun musa on universaali kieli, niin tossa on niin kuin just se vahvuus, se veto skandinaaviseen yleisöön, koska hei, siis sanotaan myös Tanska, Ruotsissa ja Norjassa vähän eri painotuksella. And then you say, hei. The plot thickens. Nimenomaan. Mitä ikinä? Se kolmannen soinen. Party. Esimerkiksi, että siihen tulisi tällainen todella tyhmä lähtö. Ilman mitään soittaa. Niin. Joku sellainen yhteishuuto. Euroviisu show. Kyllä se voi, se party-tyyppi voi olla ihan hyvä. Olisiko se todella korvea? Se on Toni, ole. Tehdään se. Joo, kyllä mä nyt rupean lämpeneen. Unohdetaan noin soinnut. Ei. Ootas nyt. This is the day.
sit pääs paripaari tai siinä lopussa. Nerokasta. Niin. Oota, sano vielä mitä sä... And then you say hey. Sä pidät sitä hei heistäkin. Niin. Okay. No ei se välttämättä ole, mutta musta se on aika vahva. And then you say... Mut se voi olla, että then you say hey, this is the day. Okei. Okay. Mä lähden tekemään tekstiä aina silleen, niin kuin, mä lähden niin kuin oikeastaan kuvista ja aika arkipäiväisistä kuvista. Ja tota, mä pyrin välttämään aina semmosia niin kuin vertauksia. Mä yritän puhua asioista niin kuin silleen arjen ja semmoista niin kuin arkipäiväisten kuvien kautta. Että niin kuin välttämään oikeastaan niin kuin runollisuutta. This is the day that we found out this is the day that we... Hei, siis... Simple. Then you say, hey, this is the day, this is the day that we party, party, party. Joo. No niin. Joo, niin se on vahva. Tuo vahva on toi jää mieleen. No, periaatteessa nyt tää kliimaksi on kasassa. Ja musta on sulle sopivaa kamaa kyllä, koska tässä on aika paljon veneilyä. Edu Kettunen on, hän on erakko ja veneilijä. Toi meren läheisyys ja suolan tuoksu ja ahavoitunut ihohan on niinku sellaista, joka tulee aina pintaan silloin, kun Kerran Kettusen kanssa tehdään töitä. Nyt meidän vaan täytyy sitten saada selville, että miten A-osa menee. Okei, okay, lähdetään ottaa selvä. Ritke ja C-osa. Joo. And we will sail away the river of love. And we will leave today and follow the dove of love above the dove. And then I say hey, and this is the day. Sanat oli loistavat. Varsinkin jos vielä ymmärtäisi englantia. Sitä party for love-juttu on... Se on laulu rakkaudesta ja tota... Siinähän lähdetään niinku rakkauden merelle. Ja sitten sen laivan kanssa ollaan niinku samaan aikaan heikoilla. Ja sit se on kuitenkin... Siinä on tämmönen niinku tietty love boat-teema, mutta sitten siinä mennään semmoiseen niinku... Mikä musta istuu Euroviisuihin hirveän hyvin, että ollaan hauraana suomalaisena niin kuin elämänmerellä ja samaan aikaan tuulet myllertää. Ja musta niin kuin just se kohta on jotenkin sellainen kliimaksi, mikä itseäni ihan karvat nousee pystyyn siinä, kun, se, että kun siinä sanotaan, että wildlife, siis villi luonto järjestelee sulle juhlia. Me ollaan Aosan kanssa hukassa. Mikäli mahdollista. Etsitään se yhdessä. Okei. Okay. Joo, kiva asenne. Joo, tää ei nyt toimi. Tää ei nyt yhtään. Tää on just se, mitä me ei saada päähän. They will tell... Lyhennetään vaan se. Tää poistaa will guide us to freedom, vaikka se on kyllä kaunis. Vaikka se on sen niin, se on hyvä. Elimellinen osa. Se on Erkka keksitön freedom. Tästä tulee hitti. The dove of love above the dove. Se on mun lempikohta sanotuksista. The dove of love above the dove. Mun mielestä tää on ihan sika hyvä. Se on kaikki painettu salaadikkaa. Mä luulen, että se on semmonen, mitä kaikki salaadikkaa, mutta kukaan ei myönnä. Tyyppinen erittäin rip-off kaikista mahdollisista maailman kappaleista. Elikkä juuri oikeanlainen Euroviisu-kappale. Mä luulen, että tuli aika sellainen, mikä jää tuonne takaraivoon. Laskautta BB. Off love C. Mahtavaa. Eli... Huomaa, että sä oot säveltänyt ennenkin tämmösiä. C-pedaali-ohjelma. Vaikka mä käytän taiteilijan nimeä Risto Asikaismaki Kolehmäis. Ta-da-ta-da-da. Okei. Ta-da-da-da. Mennään kahvihuoneeseen. Siinä pitää rimmata kyllä sit niinku tavallaan kaikki kolme lainia, eiks niin? Tavallaan se olisi hieno, kun se rimmais, se vikalaini rimmais ton kertosäkeen ekaan lainiin. Wait. Niin. Okei. Okay. Eli et eka ja toka rimmais ja sit kolmas rimmais kertosäkeen ekaan. Joo. Joo. Me ollaan oltu tähän saakka Edun kanssa ihan hyviä ystäviä, mutta tämähän nyt oli aika vaikea projekti, tämä tekstin tekeminen. Että tota, tässä mentiin sellaisiin syvyyksiin niin kuin tuossa tekstissä, että tota, kyllä tämä varmaan jättää jälkensä niin kuin meidänkin ystävyyteen.
haavat. Mä vaan rupin miettimään sitä, onko siinä mitään järkeä, että se vikan rimmaa siihen kertsi ekaan. Tuo Birds and the Bees on aina... Se on hiukan käytetty. Se on vähän kulahtanut kyllä kieltämättä, mutta en tiedä, onko se Euroviisussa. Oliko lintu ja lapsi kielletty? Ei kun niitähän toivotaan aina. Okay. Tämä kaverihan on siis... Se uskoo siihen, että tänään tehdään historiaa. Okay. Ja silloin se baby... Siitä babystä ei ole lausuttu vielä tässä kyllä mitään. Niin se on, joo, sä oot kyllä ihan oikeassa. Voitais niinku vaihtaa fokusta. Niin. Kyllä niiden pitäisi oikeasti rimmata kaikki. No tehdään kolme. Se, tehdään kaikki. Okei. Okay. Tuo rytmiikka on semmoista, että se tulee kökkö muuten. No mitä sä lähtis tämmöisellä aika klassisella niin kuin puhalta, the queen of my dreams? No niin, eli ruvetaanko kulaa vaan? Mm-hmm. Katsotaan nyt nää taitteet vielä. Siis nuoresta iästä huolimatta toi bändi on kyllä loistava, että ne löytää tommoseen syvällisempäänkin tekstiin sit sitä semmoista otetta, että ne pystyy ammentamaan sieltä, vaikka ne ei ole kokenut kaikkea tota, mitä tuossa laulussa mennään läpi, että ihmissuhteiden kirjoja ja kaikkea tuollaista, niin mä tiedän, että niillä on vielä kovia aikoja edessä ja mä luulen, että toi laulu tulee olemaan sellainen, että tämä Party for Love on semmoinen, joka kulkee niiden elämässä mukana ja ne palaa siihen vielä monta kertaa sitten tuskiensa keskellä. Sitä party-sanaa jotenkin vetää silleen, että party, di, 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 oh, niin, siis biisi loppu vai? Niin, mutta siis sama juttu meidän alkuun sitten ilman... Se menee ilman laulua. Se menee niin, mä tiedän, mutta sama juttu ilman laulua. Niin. Biisit lopetetaan, ei allita tolla tavalla, mut... Me et silloin tavallaan sen party-asian voi sitoa, jos tää on meidän kuningas edetään. Mut siinä täytyy kyllä mennä sit C-tä muutamaan. Ennen kuin laulaa. Niin. Miten jos olis vielä niinku... Party, party, party! Mistä lähtis? En mä tiiä. Roots and the lakes and the things that we do. Joo, nimenomaan. Wildlife preparing a party for you. Koko ton voisi muuttaa tuon Frozen Lightin vaikka Northern Lightiksi. Nordella, hyvä idea. Siellä se, niin on, siellä on niin kuin niinku 4 vuoden aikaa. Oota, mä hain kumin. Kuten myös. Paikkaan teidän. Hyvä. Joo, kuunnellaan radiosta. Mä oon soittanut elämäni varrella aika monissa eri bändeissä. Et mulla on tietysti ollut jats-trio, mikä on ollut mun omalla nimellä, eli Lennikalle Taipale-trio, minkä kanssa ollaan tämmöstä jatsi-paskaa soitettu. Ja sitten tulee soitettu studioissa sessioluonteisia keikkoja jonkun verran. Ja aika lailla koko päivä toiminen pianisti. Mitäkään se intros tapahtuu? No en mä tiedä. Tehdään jotain. Pitäisikö olla sellainen niinku... Jimmy Smith-henkinen. Vai joku semmonen niinku... Ehkä enemmän kuin tuo.
Tietysti tää meni tiluttamiseksi. Mä ajattelin, että seuraava istu, että pääsee soittaa, niin... Eikö nyt pakko vähän tiluttaa? Joo, joo. Mun pitää soittaa nopea. Joo. Ei toikaan. Niin. Kuunnellaan miltä se kuulostaa tähän jos. Tremololla, kokeillaan. Okei. Okay, joo, tässä ei riitä koskettimet tohon. Tuo on muuten vaikea aloittaa biisi tollasen. Euroviisi. Selkeä rytminen juttu alussa. Muusikkona mä oon aika tehokkaasti vieraantunut soittimestani. Mua ei enää kiinnosta kitaran soitto, eikä kitarasoolot, eikä ikään kuin itseni instrumentin kautta varsinaisesti ilmaiseminen. Joten tuolla sitten, kun pitäisi soittaa tuota Lemmelaiva-diskoa, niin mä oon oikeasti siinä jo aika huono. Että mä oon viimeksi osannut soittaa sitä joskus vuonna 1995. Mikä biisin pituus? 255. Okei, sitten kaikuu siihen loppuun. Niin missäkka? Mulla on sellainen pelko, että tämä kappale tulee olemaan sellainen riippakivi, että jokainen meistä pitää loppuelämänsä perässään ja joka myöskin vetää meidät esimerkiksi meidän ennenaikaiseen hautaan. Mutta toisaalta tämä saattaa olla myös se, mikä esimerkiksi ostaa meille kaikille uudet talot. Täydellinen euroviisu vaatii täydellisen laulajan. It depends on the charisma of the performer, on the way he's able or he's unable to attract and to keep attention of the audience. So again, he has or she has to be a fun, energetic and charismatic person. Performers that do a television show, but they are I like the people strong in the scene, you know, in the place where they sing. Involving the audience, the live audience in the arena and the audience at home, you know, like eating the camera, we say in television. And I like this kind of people that take the mic, run, goes up, goes down, you know, act a little bit. I like this. A woman with big lungs. Cut up to here and down to there. Good looking. Fairly good dancer. That's my favorite type of artist. Kun me nyt saatiin näin hyvät ohjeet, niin loppujen lopuksi valinta oli uskomattoman helppo. Emme tarvita kuin Suomen paras, uskomattoman karismaattinen mieslaulaja, joka pystyy ottaa haltuun biisi kuin biisi tosi nopeasti. Mukava tutustua. Joo. Kiva, kun tulet meidän kappaleen. Olette tehnyt hienon biisin. Kiitti, kiitti. Jengi yleensä sanoo. Memories. Eli alusta. Alusta vaan. Minä olen Jari Sillanpää. Syntynyt Ruotsin Taalaimaalla, Ludvikassa, vuonna 1965. Mutta mä kasvoin Luuleossa pohjoisessa. Siellä kävin kaikki koulut. Sitten muutin Tukholmaan. Josta sitten muutin Suomeen vuonna 1994 opiskelemaan Oulunkylän pop-jazz-konservatoriossa. Memories are made tonight, we know love will prevail. Melodies of northern light, they will tell our tale. Musiikki ja laulu on aina ollut mukana repussani. Ja mun suuri haave on ollut pikkupoikana aina osallistua euroviisuihin. Mä pääsin edustamaan Suomea vuonna 2004 biisillä nimeltään Takes Two to Tango. Se oli niin mahtava niin kuin edes päästä sinne, että mulla oli niin kuin tosi hyvä fiilis, että me niin kuin siihen torstaihin, semifinaaliin päästiin. Ja
Mä oikeesti mietin, että miksi mä en ole pettynyt. Että mun pitäisi olla pettynyt nyt, että finaali on se, mitä tavoitellaan. Ja, mutta ei se tullut. Että ainahan voi yrittää uudestaan ja näin. And then you say hey! Tästä tulee hyvää. Tässä on sanomaa. Tähän biisiin mun mielestä Jari on varmaan paras mahdollinen. Se on ollut laivalla töissä ja tässä on musta vähän sellaista merihenkistä. Sellaista meininkiä. Me istuttiin Jarin kanssa äsken tuossa pitkä tovi ja käytiin sitä tekstiä läpi. Ja Jari sanoi, että sen sisälle tulee Hemingway aika vahvasti mieleen siitä. Ja mä niin kuin ymmärrän sen, koska Jari on tuossa kuvakielessä ihan kotonaan. Kyllä mä näin, että sillä on kyynä silmäkulmassa ja se katsoo, että nyt ollaan tosi paikka edessä. Nyt vedetään semmoista tekstiä, että kyllä siinä silmät kostuu muiltakin. Memories are made tonight, we know love will prevail. Melodies of northern light, they will tell our tale. Queen of my heart, the queen of my soul, the queen that will make me whole. Siinä tulee iso rumpufilli vielä ennen history. Sen mä näytän sen. Yeah. History is made tonight, we know we will prevail. Jari Sillanpäähän on mahtava laulaja ja aika nopeasti omaksuu noin meidän kiemurat. Ettei me tossa monta kertaa kokeiltu niin veti, että odotan kovasti lopputulosta. Mukava kaveri. Just näin. Joo, siinä on paha. And. Joo. Se meinaa jäädä helposti matalaksi, kun siinä tulee yllätysmodulaatio. And. Niitä onkin sitten muutama, mitä saa laulaa eri sävellä. Kaksi modulaatiota on aivan liian vähän, että kyllä tässä nyt varmaan löytyy joku 5, kun oikein tarkkaan katso. And follow the dove of love above, the dove will sail away. Ai oota, mihinkään se? Joo, se tulee tolleen. Nyt pitää tutustua vaan lauluun ja sanoihin ja sitten antaa palaa 100%. Siitä lähdetään. While life's preparing a party for you. Älä kato mua. While life. Voi Edu ja Mikko, sanon minä. Elämässä tulee semmoisia huippuhetkiä. Tulee semmoisia tuokioita, joista ajattelee, että niinku tästä meidät muistetaan. Mä niinku nyt, ehkä mä jotenkin... Mä en tahdo olla tässä mitenkään yliromanttinen, mutta mä jotenkin niin kuin näen niin kuin hautakiveenkin ehkä niin kuin siteerattu tuosta just joko se heikohta tai sitten, että niin kuin luonnon voimat jotenkin muistaa niin kuin ja juhlistaa. Ja sitten toi, ihan toi Party for Love, niin että se on niin kuin munkin elämässä ollut niin totta, että kyllä mä niin kuin tosi innostunut tästä on. This is the day that we party, party, party for love. Eikö mitenkä se oli perkele? Aika hyvä, aika hyvä, aika hyvä, aika hyvä. Party, party, party. Party, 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 party for love. Joo, koko sävel laskella alemmas. Joo. Mä luulen, että toi kandee tuplata. Mun mielestä siinä on ainakin Abbaa, sit jotenkin se kertsi, siinä on kahta eri biisiä ja Dancing Queen. Yleensä se on se, että tulee soittaneeksi jotain sit jossain vähän suomea, että ei helvetti, tää on se ja se ja se ja se biisi. Ja sit sitä pitää muuttaa johonkin suuntaan, sit sä huomaat, että se onkin joku toinen biisi, sä huomaat, että ne kaikki on käytetty jo ja sit lopputulossa on semmoista niinku väistelyä. Then you say hey, and this is the day. Yeah. Enkö mä niin laulanut? So this is the day, onko Dancing Queen, meneekö se? Mä en tiedä kumpi se on, se menee mun mielestä alakautta, me mennään yläkautta. Ja sit täytyy vaan toivoa, ettei joudu lakitupaan. Loistava, sit tää. Yes! No kyllä! Siltsu on aivan täydellinen tähän biisiin. Se on loistava heittäytymään just tämän tyyppisiin projekteihin. Voiko sille käydä jostain puvussosta hakemaan jonkun kipparilaki, jonka se laittaa vähän kallelle ja vetää, niin jo vain. And we will sail away the sea of love. And we will leave today
and follow the dove of love above the dove, and then you say, hey, this is the day, this is the day that we party, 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 party for love. Se oli täydellinen. Mahtavaa. Yes. Jari osaa vielä kaikki noi painotukset. Että mä uskon siihen, että kun se sanoo hei, niin se on kyllä sit ihan hei. Ja siis lopputulos on tässä on tietysti niinku kaikkien aikojen euroviisu. Siis hittihän tosta tulee. Onko se täydellinen euroviisubiisi? On. Kyllä runoilijoilla on siis ehkä kaikista vaikeinta kuitenkin. Että siis tässä niinku hennoilla runoilijan hartioilla on niin paljon semmoista arkista tuskaa, mikä päätyy noihin lauluihin. Että jos ihmiset vaan tietäis, miten paljon niinku Party for Love on teettänyt siis semmoista niinku että kun siinä sanotaan just tää juttu, että and then you say hey. Kun ihmiset tietäis, mitä sen takana on. Soul, the queen that will make me whole. And we will sail away the sea of love. And we will leave today and follow the dove of love above the dove. And then you say, hey, this is the day, this is the day that we party, party, party. We know